kukaan ei ole hyvä. Täälläkin Jeesus sanoo, miksi kutsut minua hyväksi? Ainoastaan Jumala on hyvä. Ei kukaan muu. Ja miettikää, että Jeesus, joka on siis Jumala, ja kun hän tuli tänne maan päälle, hän rajoitti itseään ihmisen kaltaiseksi. Niin jos hän pystyy tällä tavalla sanomaan, että edes hän ei ole hyvä, ja me ihmiset täällä maan päällä jotenkin ylistetään jotain Mariaa ja kutsutaan, kuinka hän on niin upea ja pyhä ja mahtava, niin törkeätä Jumalan pilkkaa. Me ihmiset ollaan kuolevaisia ja eikä suinkaan mitään hyviä. Meidän on tarkoitus elää kyllä pyhää elämää, mutta me emme ole pyhiä niin kuin Jumala on pyhä. Hän on ainoa pyhä. Ja kaikki kunnia ja ylistys kuuluu vain Jumalalle. Millekään kuolleille ihmisille ei saa puhua. Muistakaa, se on myös kielletty Raamatussa.